No niin, morjens. Nyt ollaan tässä Koirasalmen luontotuva kupeessa ja tarkoitus olisi lähteä tonne Salamajärven kansallispuistoon yöviettää. Eli varmaan tonne Tavilammelle mennään, se on yksi lempparipaikoista itsellä täällä näin. Nyt on huhtikuun puoliväli ja täällä on ainakin Koirajärvi vielä jäässä ja vähän lunta, mutta suurin piirtein pitäisi olla sulana paikat. Onkin vähän mielenkiintoista keliä, nyt on joku 17 astetta ja yöksi on sitten varmaan lähemmäs pakkaslukemia tulossa, mutta eipä siinä, lähdetään talsiin. Joo, eniten mietitytti kenkävalinta tälle reissulle lähtiessä. Tiesin, että täällä on kuivia polkuja, mutta sitten muutama päivä sitten täällä on ollut jotain tulvaisia paikkoja Hirvaan kierroksella ja tämmöstä. Mutta lähdin sitten kumisaappailla. Varma valinta. Ja varma valinta saa ja jalat hikeä, mutta ei kai siinä. Joo, eli lähdettiin tuosta Koirajärven rannasta nyt poispäin. Olisiko meillä 5 kilsaa ehkä leiripaikalle matkaa ja yhteensä joku 6. En oo tarkkaa mittailua. Vähän puuskuttaa tässä. Vähän ylämäkeä ja kivikkoa. Kuuma homma. Muuttolintuja paikalle saapunut ja hyttysiä ei oo vielä, niin tää on aivan mahtavaa. Tai ainahan sitä nyt kun retkelle pääsee, niin aivan mahtavaa. Sitä aina löytää ne eri ilon lähteet aina joka vuoden ajasta. No niin, Ruuhilampi. Pidetään pikku juomapaussi ja tuuletellaan jalkoja, vaikka ei tässä hirveästi ole tultukaan. Tää on kiva paikka, tästäkin on purettu liiteri, ei oo enää puuhuoltoa. Sääli sinänsä. Ja tässä se tuuki irrottaa. Paloämpäriä tehty silti ja kyllä tässä on porukka puuta tähän kantanut ja nuotio poltanut. Se on laitonta sellainen. Tai no en tiedä oikeastaan. Itse nuotion polttaminen varmaan voi olla vielä luvallista, kun
Tää on virallisissa kartoissa vielä tulipaikka, mutta puuhuoltoa ei ole. Eli puitten kerääminen on laitonta. Tulipas nyt ihme paasaukset taas. Joo, tässä on kyllä varmaan Salamajärven komein kivikko. Mutta sanotaanko, että tää nyt ei tällä reissulla tunnu oikein miltään. Nyt jos joku on kahtonut ton mun viime videon, kun esittelin Töppösen luolikon tosta Halsualta, niin siellä on tää kivikko ihan eri sfääreissä. No joo, meidän leiripaikka olisi tuolla päin, mutta käydään tuossa Heikijärven laavulla. Jos kahvit keittelis siinä ehkä. Ja onpas mukava, tässä pikkukäpylintu pariskunta pyörii aivan tuossa vieressä, saa kuvailla ihan rauhassa. Ja ensimmäinen hyttynen bongattu. Toivottavasti nyt ei enempää ole. Mulla nimittäin majoitteena tarppia. Ei oo mitään hyttysverkkoja. Ei tossa malttanut kahveja keitellä, kun siinä oli pari naista ja niitten kanssa tuli sinne juteltua ja sitten nuo käpylinnut oli tossa, niin meni kuvaillessa jonkun aikaan. Jatketaan matkaa. Olisiko tästä se kilsan verran suurin piirtein.
Tavilammelle. Samperi astui sammakon päälle melkein, tai melkein, silleen pikkusen, en onneksi kokonaan astunut. Tunsin sen kyllä siinä jalan pohjassa sitten. Mutta onneksi sillä näytti olevan kaikki hyvin. Harmittaa vähän kaverin puolesta. Joo, pikkusen tuntuu, että tonne pikkuvarpaa ulkosyrjänne olisi rakko tulossa. Ei nyt jaksa pysähtyä, että saa ollaan kohta perillä, mutta se voi olla, että joutuu rakkolaastaria kaivaa. Joo, ja nyt jos saisin valita, niin en kumppareita ottaisi, että täällä on sen verran ollut hyvät polut, mutta ei voi mitään. Ei auta enää itkeä. Tuosta saa kroksit, mutta ehkä kumppari on vielä parempi vaihtoehto. No niin, perillä ollaan. Tää on vähän niinku kotiin tulis, kun pari yötä täällä viettänyt. Onneksi tätä ei oo vielä purettu. Puutakin on hyvin. Tää on tämmönen rauhallinen paikka. Täällä ei ikään vielä ollut muita kuin minä, kun on ollut. Varmaan rajoittaa, kun ei ole huussia tässä. Ja ei mikään paras telttapaikka-alue. Otetaanpa kengät pois ja katsotaan, kun tullut rakkoa. Keitellään kahvit. Ei välttämättä kerennyt rakkoa tullut. Tää on ihan tommonen mini. Ei välttämättä tarvi rakkolaastaria. Tuo on jotenkin huippu kyllä. Täällä on Samperi kesäkeli. Omasta mielestä justi optimei kesäkeli, tämmönen 20 astetta. Näytti, että 19 se on nyt luvannut tänne. Ja yksi hyttynen vasta näkynyt. Joo, onneksi tosta nyt vettä saa jo lammesta. Otin vaan litran vettä mukaan. Joo, kahvit tuossa keitteli ja keitellään vielä vettä tuossa, kun ei oo tosiaan suoratinta mukana. Ja otetaan nyt varmaan päälle, kyllä tuo varmaan menisi ilman keittämistäkin, mutta samaapa se keittää. Joo, tässä ei ollutkaan ritilää. Mä muistelin, että
Olisiko tässä ollut, mutta ei ollut. Pääruoka olisi vähän ritilää vaatinut. Ja nyt otin oikein kiflareita sitten mukaan. Joo, kylläpä ne on taas mukavan lepposta, kun aikataulu sen verran väliä, että tässä valo saa aikaa hyvin jäljellä. Kello on jotain 4:30 ja 9 aikaan laskee aurinko, niin tässähän kerkeää hyvästi laittaa majoitteet ja ruuat. Ja nythän mulla on majoitteena tarppia. Se pitäisi johonkin viritellä. Sen verran hyvää keliä vaan luvattu, että menisi ilmankin. Mutta pitää nyt jonkunnäköinen katos viritellä. On se paljon kodikkaampaa, kun saa jonkun vähän kattoo, mutta yhtään en vielä tiedä, että minkä mallisen sitä virittelisi. Joo, eli tämmöisellä setupilla lähdetään majoitetta kahtelee, eli DD Superlight tarppi, noin 3x3. Sitten harjanaru ja pari kiilaa ja nyt sitten ostin tälle reissua testiin maavaatteen virkaa hoitaa tämmönen halapa lämpöpeite. Joo, eiköhän se asian saa. Joo, ja nyt oli tuuli oli niinku tuolta päin, vaikka sitä nyt ei tarvitsisi oikeastaan edes huomioon ottaakaan. Se tyyntyy tossa vielä yöksi. Ajattelin, että vois tonne päin laittaa seinän auki, että voi ihailla sitten auringon nousua tuolta suolta. Joo, siitä tuli vähän niinku vahingossa semmonen. Se tuli kyllä tosi hyvä. Aluksi vein ton harjanaru ja siitä vein sitten suoraan alas, niin se oli jotenkin tyhmän näköinen. Vaikka hyvin se olisi mennyt. Mut sitten otin tästä näin ja vein tonne puihin kiinni molemmin puolin ja sitten tonne alas. Tuli kyllä hulppe. Pikkusen on kuoppaa ja semmoista, mutta eiköhän tähän ilmapatja hyvin saa. Oho. On hyvä. Laitetaanpa sitten nukkumisvermeet valmiiksi. Joo, tälle reissulle onkin sitten ihan uudet nukkumisvermeet. Samperi, täällä on pari hyttystä tässä nyt pyörii. No, onneksi yöllä on niin kylmä, että ne toivottavasti nukkuu jossain. Niin, ihan uudet nukkumisvermeet tälle reissulle. Eli ostin tämmösen uuden Glymiti. Tosi keviän ilmapatjan, kun edellinen rupesi vuotaa. Se oli samaa merkkiä, mutta vähän raskaampi versio. Tää painaa 471 grammaa. Joo, ja makuupussina mulla on tämmönen Rockfrontin untuva pussi. Eli tämähän mä oon ilmaiseksi saanut. Mulle lähetettiin testiin tämmönen. Niin nyt sitten ekaa kertaa koekäytössä. Eli tämähän sopisi talvikäyttöön. Tässä on komfortti -6.
ja 800 Filpoveri untuvaa. Mutta katsotaanpa vähän minkälainen tää on. Tässä on pari näppärää ominaisuutta, millä tää erottuu vähän normipusseista. Joo, ja plussaa nyt ensimmäisenä tässä on tää kompressiopussi ihan hyvä. Sitähän nyt varmasti muiltakin löytyy, mutta saa yllättävän pieneen menee. Ja tää on semmonen kilon painoinen. Joo, ja sitten se miten tää erottuu vähän eduksi muista, niin saa pienillä lisäosilla niin vaihdettua tän kiltiksi eli peitoksi. Tai sitten underkiltiksi eli riippumaton aluspeitteeksi. Eli täällähän on vetoketju menee tänne. Eli aukeaa jalakopääty ihan tällä lailla. Joo, eli semmonen makualusta. Väittää, että tää pitäisi olla tämmöiselle kylkinukkujalle parempi vaihtoehto. En nyt osaa sanoa, mutta se oli ihan ok se edellinenkin makualusta ja tää on ihan kohtuuhintainen, niin sillä päädyin tämmöiseen. No joo, tämmönen pussukka, millä ton makuupussin saa aluspeitteeksi. Nyt ei oo riipparia, niin en nyt rupea sen kummemmin tätä virittelee, mutta täältä löytyy pari karabiinihakaa. Sitten on yksi tämmönen pitkä kuminauha. Ja sitten täällä on tämmösiä klipsuja. Tommosta. Eli täällä menee molemmilla sivuilla menee tämmöset tai tämmösiä lenksuja. Niin tämä sitten pujotetaan molemmin puolin noitten lenksujen läpi. Joo, tähän osaan solmitaan tuo kuminauha, että siitä tulee semmonen lenkki. Ja näillä se kiinnitetään riipparin kiinnikkeisiin. Ja sitten nämä tulee, niin sitä voi kiristää ja löysyttää. Eli ihan näppäräoloinen systeemi tuntuu oleva vielä testaamatta. Tämmönen pussukka, miten tosta saa peiton tehtyä. Tai tehtyä, oikeastaan kiinnikkeitähän nää on. Eli täällä on tämmösiä. Nämä laitetaan. Niin, laitetaan näihin lenksuihin kiinni. Ja sitten tämä veetään tuohon patia ympärille. Joo, eli en ole ikään testannut minkään sortin tämmöistä peittosysteemiä retkihommissa, niin nyt ajattelin sitten viritellä tämän peitoksi ja testailla miltä se tuntuu. Eli se on vähän pahaa, jos sitä vertailukohtaa muihin peittoihin, mutta tuleepa ne ainakin tämä testattua. Joo, eli laitellaan näitä kumilenksuja tähän alustaan ympärille. Joo, nyt se on laitettu näillä lenkeillä ja täältä vetää, saa jaloille pussin. Joo, varmaan kivasti tarkenee.
Ainakin näillä keleillä. Joo, sitten tosiaan onhan täällä hyvät kiristykset, lämpökaulus ja sitten hupuun saa hyvin kiristettyä, kun makuupussina käyttää. Oho, oikein präniikkä fiskarsi. Kelepaa puita tehdä. Täällä on tämmöstä puolilahoa ja vähän parempaa pitkosta. Ja on täällä sitten jotain oikein koivuakin. Joo, tarkkana saa olla noiden metsäpalovaroituksien kanssa. Eilen kahtelin, niin se ei koko viikoksi luvannut metsäpalovaroituksia, mutta nyt sitten oli tänään vaihtunut, että huomenna on metsäpalovaroitus, mutta tänään ei. Huvittuneena mietin, että kun huomenna vaihtuu tuo metsäpalovaroitus, niin se tulee tänään sitten valomerkki viimeistään 12, kun vaihtuu vuorokausi, niin pitää sammuttaa nuotio, jos halutaan mennä pykälien mukaan. No joo, nyt on tämmönen vähän mielenkiintoinen ruoka, minkä kehittelin. Kävin kaupassa, eli croissanttitaikinaa ja ajattelin sinne sekaan sitten laittaa, täällä on naudan kylmäsavurouhetta ja sitten jotain joku juusto. Sitten on oliiveja. Mutta nyt on pieni ongelma sitten, kun ei ole tuota ritiilää tässä näin, niin saa nyt nähdä miten mä paistan. Pitääkö virittää johonkin tikun nokkaan vai pitääkö tohon johonkin kivelle laittaa kivasti vai miten, mutta eiköhän mene kypsäksi saa. Oi oi oi, nyt räjähti. Voi voi. Jaa, saapa nähdä. Semmonen nyytti ja notskille paistuu. Joo, tässä oli tämmönen mukava laakakivi, niin siirsin ton nuotio nyt siihen viereen ja lämmitetään se kivi ja pidetään nuotio siinä, niin katsotaan saadaanko paistuun. Ja tässä voidaan sitten alkupalaksi nauttia tapaspaloja.
pikkusen on tämmöistä taiteilua, joutuu vähän siirrelle tihiempää ja kahtoo sitten ettei kärtsää, mutta no niin, aivan hyvin ne sai paistettua kyllä. Kahtoo sitten miltä maistuu. Joo, aivan hyvä. Ehkä näitä voisi väsätä uudestaankin. Jotain saman tyylisiä, jos tietää, että on ritiillä käytettävissä. Joo, se rupeaa aurinko laskee. Rupeaa pikkusen tulee vilposempi. Mutta joo, oluenkin avasin sitten. Tämä perus kasteeli donkkeri. Tää otetaan nyt kuule pienet sille. Joo, mä en tiedä muistaako moni, mutta mä olin täällä, tää on parikin kertaa ollut täällä, mutta yksi ensimmäisistä videoista olin tässä samalla paikalla ja taisi silloin olla justi, että tuli 200 tilaajaa täyteen, niin otin silloin pienet sille. Siitä on jotain 2,5 vuotta aikaa. Jonkun verran lintuja täällä äänessä. Taivaan vuohikin lensi tästä ihan päältä yli. Istuskellaan nyt iltaa tässä näin ja odotellaan, että tulee pimeys. Oli luvannut revontulia ja kirkasta yötä, niin katsotaan, saisiko tälle keväälle vielä revontulien-kuvia. Joo, sieltähän tuli aika mahtavat revontulet. Tuossa pari tuntia loimunnut ja loimua kyllä vieläkin, mutta kai se pitää malttaa syödä iltapalaa ja lähteä nukkumaan tästä näin. No, ainakin hyviä kuvia taisi tulla useampia, niin ehkä sitä malttaa.
No joo, heikat siinä painotaan koisiin. Pikkusen ikävästi mennään vähän ääni olla painoksissa. Toivottavasti ei tuu sairaaksi tässä näin. No, senpä näkee aamulla sitten. No joo, mä painun pehkuihin, ei muuta kuin hyviä öitä. No niin. Huomenta. Täällä heräytyy uuteen päivään ja pikkusen meinaa olla äänipainoksissa. Pientä flunssan alkua tässä näin varmaan on. Eikä mitään varmaa. Toi ihan ok vointi tuntuu olevan. Tosi katkonaisesti tuli nukuttua. Kylmä ei ollut, mutta jotenkin tää patjankaan vähän ehkä totuuttelemista. Aina heräilen, niin vaihtokylykei käet puutuneen. Mutta oli se varmaan yöllä tuossa jossain nollan tuntumassa. Nyt rupeaa vähän lämpenee, kun aurinko nousee. Eipä siinä ruveta aamiaishommia. Nautiskellaan kauniista aamusta. Se oli tuohon Lammenjäälle tullut tommonen pieni jääkerros, missä eilen oli sulaa. Joo, tykkäsin kyllä tosta, tuli ihan mukava tuo peittosysteemi. Siellä sai vapaasti pyöriä tuolla sisällä ja peitto pysyi päällä. Mutta laitetaanpas veet kiehuun, niin saa ajaa kahvia. Joo, nyt rupeaa olemaan taas perinteiset kesäkauden aamiaiset. Maitojauhetta, rotskujauhetta ja granolaa. Pienet sille. Sitten on vähän smoothieta naamaan, niin jos sitä saisi taudille vähän kyytiä. Ja jos jaksaa, niin muutama kiflarikin vielä. Joo, saapa nähdä, mitä kautta sitä menee takaisin sitten. Se voi olla nyt, kun vähän flunssaa pukkaa, niin
lyhintä reittiä sitten takaisin. Alun perin ajattelin, että olisi mennyt Pyydyskosken kautta ja tämmöstä näin, mutta varmaan samaa reittiä sitten. Joo, ensivaikutelma oli ainakin oikein hyvä. Ei tule mitään moitittavaa mieleen. Mutta nyt tosiaan kyllä kausi loppuu kesken tämänkaan. -6, niin se on. Menee sitten syksymällä seuraavan kerran. Joo, nyt on tosiaan sitten hyvin näitä untuvapusseja itsellä. Vähän niin kuin joka keli, että kesäpussi on +2 ja tämä on -6 ja sitten se paksumpi johonkin 20 nurkille. Niin nyt on sitten joka kelille untuvaa. Oon kyllä itse niin tykästynyt, kun se on justiin kevyt ja menee pieneen tilaan. Semmonen. Menee se kyllä naurettavan pieneksi. Samaten kuin tämä uusi makuualustakin. Mutta ei se mitään, se pitää jostain pienentää, kun tämän verran tullut lisäkamaa tonne reppuun kuin drone. Sitten on tää kameralaukkukin tämmönen, mikä kulkee rinnalla. Niin pitäisi koittaa kehitellä joku yhteinen laukku näille. Tai sitten jättää jotain pois, kun täällä on tää lintuobjektiivi ja sitten on tämmönen vähän niinku välimalliobjektiivi ja yksi on tossa kiinni. Ja sitten on vielä tuo action-kamera tossa, joka kuvaa nytkin timelapseja tässä näin. Mutta kun ei malttaisi mitään oikein jättää pois. No niin, lähdetäänpä jatkaa matkaa. Joo, mä oon kyllä tykästynyt tähän Tavilampeen. Tää on oma lempipaikka täällä. Vaikka ehkä hienoin on Jyrkkäniemi, mutta tämä on jotenkin
Oma suosikki, kun tässä on tää pikku lampi ja sitten tuo kunnon suo vieressä. Ja tää oli nyt 3. kerta, kun mä olin tässä yötä, eikä millään kerralla ole ketään muita ollut tuossa yötä, että se ei oo silleen niin muitten suosiossa. Ja nyt ei yhtään ihmistä en nähnyt, että tässä on ohi mennyt. Eilen näkyy 6 henkeä, kaikki päiväretkeilijöitä tuolla Vaatimen kierroksen varrella. Hohoja, onpas kuuma, kun aurinko porottaa. Heti niinku olisi hellettä. Tää on se varmaan lähempänä 20. Ja hattu jäi tonne vaatepussiin tonne rinkan melkein alimmaiseksi. Ei jaksa heti kaivaa. Katsotaan, pitäisi tauon tuossa Heikijärvellä. Siellä sitten kaivaisi. Tuo on kyllä vähän ihmeköykäle. Sanokaapa, jos tiedätte mikä. Joo, kauheasti on taas sammakkoja liikenteessä. Eilen pikkusen kolhasi yhtä sammakkoa. En nyt onneksi pahasti näytti olevan hyvinvoiva, niin nyt sitten samalla paikalla, nyt takastulomatkalla törmäsin siihen sammakkoon, niin näytti oikein hyvinvoivalta, niin onneksi ei käynyt kuinkaan. Joo, tässäkin on jännä, onko joku pesä, kun täällä on useita tommosia aukkoja ja siellä on kans aukko. No joo, niin kuin maisemista huomaa, niin samaa reittiä lähin tulee sitten takaisin. Ei sitä jaksa näin puolikuntoisena lähteä pitempää lenkkiä ja onpa sekin nähty jo aikaisemmin. Mutta ei siinä. Kiitoksia seurasta. Seuraavaa filmiä sitten. Toivottavasti saisi jo kanootin alle sitten, niin pääsis vesileikkejä harrastaa. Yhtään en tiedä mihin päin sitä vielä lähtis, mutta se on sen ajan murhe. No joo, ei muuta kuin morjens ja palataan asiaan. Joo, jos sen väärin muistan, niin ensimmäiselle, tai ei se nyt ensimmäinen, yksi ensimmäisiä mun filmejä, niin kansikuva otettu tästä näin.
Pysyyköhän se pystyssä? Pysy pystyssä. Oi samperi. Kävikö mitään? Onko se ihan ok? Joo, kyllä säikähi varmaan huomasittekin. Mennäsin astua sammakon päälle. Varmaan vähän niinku tuntui jo, että mä vähän astuin, mutta toivottavasti kaverilla kaikki ok. Kyllä se näytti ainakin, että ihan terhakkana oli. No, nää on näitä. Kauheasti on taas sammakkoa liikenteessä. Mä eilenkin vahingossa, en nyt onneksi koko voimalla, niin pikkusen melkein kauhea selitys. En astunut, mutta tavallaan astuin, mutta en kumminkaan astunut.